Vittu surprise! Tänään on kahden videon päivää ja kaikkia mulkkuja vituttaa! Jee! Perjantai-iltaa vielä. Olisikohan niin harvinainen? Olisikohan niin harvinainen juttu nyt ihan, että tulis tänne ihan kaksi videota? Kahden videon setti tulis. Enpä tiedä. Voi olla. Nyt laitetaan iltakahvit ensin tulemaan. Mokka Master. No nyt se on se Mokka Master. Paljon puhuttu palapeli nimeltä Mokka Master. Kyllä tällä Mokka Masterilla tullaan. Hyvät kahvit täällä tullaan ainakin lämpimänä pystyä. Se entisen keittimen. Minähän myöin sen entisen keittimen. Mitäpä me kahdella keittimellä tehdään. Niin. Nyt poltellaan tupakka. Rupatellaan niitä näitä. Ei tuossa tosiaan noita videota on tullut nyt hirveästi tehtyä, mutta mä tuossa niinku itse miettinyt silloin, niin mitä kun noita joka päivä kertomaankaan niitä päivän tapahtumia, että samat rutiinit melkein joka päivä on. Niin. Sitten tietenkin muuttuu vähän tuossa elokuussa tosiaan, jos minä niihin työhommiin menen, niin siinä saattaa jotta työhommia tosiaan tulla, niin vähän muuttuu. Tuleeko niitä sen enempää sitten, että sitten se tuossa on erilaiset rutiinit ja se muuttuu niin, että töiden jälkeen aina tullut salit ja treenihommat ja nämä ja illalla sitten muita juttuja, että silloin saattaa enemmän olla just tätä viikonloppuun painottu ne videot. Mä oon sitten porukkaan nyt ruvennut kyselemään, että minkä takia sinä seurustelet omaa ikäistä, että miksi sinä teiniin kanssa seurustelet. Niin minun emäntähän täyttää ensi vuonna 30, niin jos se nyt jonkun mielestä teini on, niin ihan miten vaan. Ja toinen juttu sitten, että se on sossukummi, niin siihen niin voidaan sanoa näin, että useamman vuoden on ollut jo koko päivä työssä, niin se siitä pummista. Tai eipä se mitään uutta ole, että ihmisiä kiinnostaa ja sitten lähdetään spekuloimaan diipadaapa juttuja.